Jatketaanpa 80 testailua ja tai siis oikeastaan nyt tässä videossa Dellorton 20 kaasarin ihmettelyä. Tossahan edellisessä niin testailtiin vähän seoksia sillä Colortune tulpalla ja nyt siellä on seokset aika hyvin kohdallaan. Siellä on 115 taitaa olla tällä hetkellä pääsuutin kiinni ja vetää aika iloiseen sen mitä viilaamaton 80 nyt vetää, mutta kestää vetää yhden täyskiihdytyksen ja sitten meinaa sammuu ja lähtee sitten uudestaan käyntiin varsinkin ryypyllä heti, että näyttäisi, että sieltä loppuu huimurikammiosta bensa. Ja näiden PHPG Dellortojen kanssa on ollut vähän sitä ongelmaa, että tuolta bensalinjasta ei tule neulaventtiilin läpi tarpeeksi bensaa, niin mä ajattelin, että mitataan nyt, että mitä sieltä tulee, että onko siitä nyt kiinni. Eli mitataan paljonko valuu minuutissa läpi bensaa. Se pitäisi olla varmaan jotain 3-4 desin luokkaa, että varmasti riittäisi yli 2 nyt ainakin. Mutta katsotaan mitä sieltä tulee. Eli laitetaan puhelimesta ajastin päälle ja lasketaan tuohon mittakannuun ja katsotaan paljonko minuutissa valuu. Kello käyntiin ja bensahana auki. Aika nihkeästi se näyttää tulevan. Ei ole vielä desiä tullut, on 25 sekuntia mennyt. 30 sekuntia. Alkaa desi lähestymään. 40 sekuntia. 45. 50. 55. Ja minuutti. No, eli minuutti laskettu nyt tuolta neulaventtiilin läpi bensaa ja katsotaan mitä tänne tuli. Aika onnetonta, alle desi. Eli toi voisi selittää sen, että minkä takia vetää yhden kiihdytyksen hyvin ja sit hyytyy. Eli tarkoittaisi varmaan bensalinjan poraamista vähän isommaksi. Ihmetellään sitä sitten seuraavaksi. Okei, nyt olisi kaasari tässä pöydällä purettuna ja toi neulaventtiilin reikä, en tiedä miten näkyy, mutta on aika ahdas. Eli kun tuolta kun bensa tulee, niin näin päin tää on niin kohtuu kokoinen tää reikä. 3 millin terä menee ihan ok sinne. Eli tää bensalinjahan tekee 90 asteen kulman tossa täältä sisään ja kääntyy tänne näin. Niin näin päin näyttäisi toi reikä oleva 3 milliä, mutta sitten toi itse neulaventtiili, mihin toi tulee, niin se on aika ahdas. Ei varmaan näy hirveän hyvin, mutta 1,5 millin terä ei oikein mene. Eli millinen taas menee, että se on näin päin, niin taitaa olla 1,5 milliä toi. 1,5 milliä toi reikä. Ja sitä pitäisi varmaan nyt sit kairata vähän isommaksi. Sitä ei voi ihan tolkuttomasti kairata, koska tän neulaventtiilihan pitää tietenkin sitten myöskin sulkea se. Ja toi neulaventtiilin kärki, niin mitä taas paljon se on. Se on 2,6. Eli mä en sitä nyt hirveästi yli 2 millin laittaisi, koska muuten siinä käy silleen, että neulaventtiili ei sulje ja kaasari tulvii. Mutta sitä voisi 2 milliseksi yrittää porata ja katsoa sitten, että paljonko sieltä tulee läpi. Mä kokeilin tossa vielä ilman neulaventtiiliä laskea, niin
1,5 desiä sieltä tulee minuutissa. Eli liian vähän. On se jännä, kun Dellorton pitäisi olla kuitenkin ihan laatukaasari. Mutta kairataan se 2-milliseksi toi neulaventtiilireikä ja katsotaan miten sitten virtaa. Sittenhän tässä on tosissaan tuossa neulaventtiilipesässä on noi sivureijät myöskin, mutta ne on 3 milliä. Niin mä en usko, että se sieltä ahistaa, vaan se on toi neulaventtiilin reikä, mistä bensa valuu uimurikammioon, niin se on vaan alle 1,5 milliä, niin se on sieltä todennäköisesti ahistaa. Katsotaan, jos saataisiin tuossa jyrsimmässä porattua sitä isommaksi. Eli siinä on sitten kaasari kiinni ja yritetty keskittää mahdollisimman hyvin ja 2 millinen poranterä kiinni ja mittasit semmonen 17 milliä tosta kohtaa, niin on se reijän pohja, niin 17 milliä alaspäin tosta. Koitetaan mitä tulee. No niin, sitten on 17 milliä porattu, niin katsotaan. No, sieltä tavaraa lähtenyt, mennään tutkimaan vähän se. No niin, nyt olisi porattu 2 millin terällä toi neulaventtiilin reikä. Eli nyt tää menee tänne. Aiemmin ei mennyt. Kaikki porauspurseet sieltä täytyy tietenkin putsata hyvin pois ja vähän pyöristää sitä reikää. Ja katsoa, ettei jää mitään porausmujua sinne. Eli paineilmalla tai jollain on hyvä se tietty puhdistaa ja vaikka breikkarilla. Nyt oikeastaan täytyy toivoa, että neulaventtiili vielä tiivistää. Eri foorumeiden perusteellahan on porattu jopa 3 millillä tai 2,5, mutta mä katsoin just, että neulaventtiilin kärki on vaan 2,6 milliä. Ja jos se on isompi kuin se, niin sittenhän se ei oikein sulje. Kasataan kaasari ja katsotaan, valuuko yhtään enempää. Toivottavasti nyt ainakin yli 2 desiä tulisi nyt sitten. Oliko se desin verran vaan, mitä tuli ennen tätä porausta. Mutta joo, laitetaan kaasari kasaan. Saattaa olla, että bensan pintaa pitää myöskin säätää, mutta kokeillaan nyt ennen kuin ruvetaan säätämään, että mitä tapahtuu. Eli katsotaan paljonko nyt valuu, sama testi. Kellosta minuutti käyntiin ja katsotaan paljonko tulee tavaraa. Yritän pitää tätä kaasaria sille, ettekin näette jotain sinne kameraan. Kello käyntiin, hana auki. No ei se kyllä paljon mitään näitä tulee. Tulee se kuitenkin enemmän kuin aiemmin. Nyt alkaa olla desin verran. 35 sekuntia. 45 sekuntia. 50. Ja noin. No ei paljon parantunut kyllä. Voi. Se neulaventtiili tukkii aika reippaasti. Vesi sieltä tulee vaan. Paitsi, että nythän mulla on tankin korkki kiinni, sehän on yksi tietty, mikä voi ahistaa, että jos ei saa kunnolla korvausilmaa.
Mulla oli tankki siinä, tankinkorkki ekassa testissä auki. Koitetaan muuten vielä uudestaan. Sama homma. Minuutti kellosta käyntiin. Minuutti kellosta käyntiin ja hana auki. Video tulee. 15 sekuntia. 20. Joo, kyllä se enempi tulee tästä. Ja tankin korkki haistaa myöskin. 30. 40. 45. 50. Noin. Nyt on reilu 2 desiä. Saisi se vieläkin enempi olla, mutta on toi huomattava parannus nyt tuohon edelliseen, katsotaan miten se käyttäytyy ajossa nyt sitten. Nyt on Dellorton neulaventtiilireikää porottu isommaksi ja nyt ei enää hyytynyt, eli nyt virtaa tarpeeksi. Siinä on yllättävän pieni se vakioreikä ainakin tuossa mun yksilössä, että se oli alle 1,5 milliä ja mä 2 millisellä sen porasin. Jotkut on porannut isommallakin, mutta siinä on sitten riskinä se, että neulaventtiili alkaa vuotamaan, että se ei enää sulje kunnolla. Niin otin tolleen varovasti ja kävin kokeilemassa, niin näyttäisi riittävän nyt ihan hyvin. Laitetaan tuohon vielä joku pieni ajopätkä asiasta ja tehdään se vertailu siihen 60-seen. Kyllä se vähän niin oli, niin kuin mä ajattelinkin, että kyllä se viilattu 60 vie ton vakio tai viilaamattoman 74 pytyn ihan mennen tullen. Tuolla taisi kepsi näyttää huiput 86 ja toi sama kepsi on näyttänyt sille 60 huiput 102. Et semmonen, mutta jos tuntuu, että kohokammiosta loppuu bensa tuolla Dellorton PHBG:llä, niin tsekatkaa nyt ihan ekana, että tankin korkki saa korvausilmaa. Mutta jos siltikin jatkuu, niin kattokaa toi neulaventtiilin virtaus, että sieltä tuli desin verran minuutissa ennen kuin mä porasin sitä ja nyt sieltä tulee 2 desiä, että vähän se on vähän vieläkin, mutta nyt ainakin tolle setupille tuntui riittävän. Mutta kiitoksia taas kun katsoitte ja laittakaa kanava tilaukseen. Moi!